Jussi! Jussi, meneekö vähän syrjään sitten? Katso siitä. Mutta sä saat olla siinä, mutta se vähän syrjään. Hukkiksesta. Joo. Kyllä mä uskon, että se lipottaakin. Semmonen. Kiinnostaa. Kun se yhdessä tosiaan, niin kyllä se siitä sitten. Voisiko olla kiinnostavampaa? Päästä sen nyt ensin. Niin. Mitäs tykkäsit? Mut nyt on semmonen, että tietysti musta sit aina taputtaa tuota koiraa. Semmonen se. Se haluu sen. Mm. Tuli uusi perheenjäsen. Sulle puolustettavaksi. Mä voin pitää sen. Siinä se. Joo, niin. Hurja metsästyskoira tänään näki. Suden koren on tossa. Sen kanssa piti leikkiä. Ensin nukkasti vauvaa ja sitten Jussi. Niin.